Teurastaja tässä, terve. Nyt tulisi taas tarkoitus kuvata tämmönen unboxing tyyppinen video. Tässä on posti tuonut vinopinon paketteja ja kirjeitä, niin katsotaan sitä mitä on tullut. Olen näistä tosiaan avannut valmiiksi jo nämä kirjekuoren päät, niin saapi nopeammin mitä tästä tavarat ulos. Lähdetäänpä katsomaan heti ensimmäistä. Täältä löytyy tämmönen Seppo Pajun otso. Tämä taitaa olla sitä mallia otso 2. Ja kiekon mallia oli muistaakseni PA1. Tänne ei ole muuten sitä kirjoitettu mihinkään. Onko tämä painettu tänne? Katsotaanpa. Ei tänä mitään. Eikö hetkinen? Lukkeeko tuolla? 174 grammaa ja on paino ja täällä lukisi, että PA1, joo. Sitä ei ole sillä niin perinteisesti tussilla sinne kirjoitettu. Siellä kyllä himmeellä jollakin se lukee, mutta en tiedä millä, onko se jollakin himmeellä ihme tussilla sinne laitettu vai mikä. Mutta en saanut tätä Otso 2 silloin tilattua, kun se tuli sinne Roditsyn kauppaan ja sehän tuli sinne 3 kertaa tämän vuoden aikana. Ja aina se kerittiin myyä loppuun ennen kuin omalle kohdalle sattui, ja sitten minä vaihoin tämän johonkin toisen kiekkoon. En enää muista, että mihin kiekkoon, mutta johonkin ihan kysytty ja haluttuun kiekkoon, niin sain vaihdettua. No tämmönen. Otetaanpa sitten tuon Innovan kirjekuori. Täältä tulee. Täältä tulee Huklabia. Täällä on kuittia ja petsejä. Ja tämähän taitaa ollakin Origini, Huklab Origini muistaakseni, kyllä. Ja painostaa 77 grammaa. Tätä Originia olen heittänyt ainoastaan ledikeikkoilussa ja siinä se on aika alivakkaa, ainakin se ledihän vielä lisäksi alivakkaa ottaa lisää sitä keikkoa. Että, mutta olen tykännyt, että on hyvä talvikeikko. Talvella ei ole niin paljon nosteita ja eikä tuulekaan niin paljon, niin tämä voisi olla semmoinen, että se ei ole siihen liian alivakka ja väylät on lyhyempiä. Silloin jos on semmoinen väylä, että ihan putterilla ei pääse perille, niin Originilla voisi päästä. Sitten seuraava. Muuto. Kalevan miekka. Tämä on käytetty selkeästi. Ja tämä on vanhaa mallia, vippimuovi. Tämä nostin tuolta huutokaupasta, taisi olla 7 € hinta käytettynä. Mulla on näitä Kalevan miekkoja vippimuovilla, tämä vanhaa mallia jonkun verran itsellä vähän toistakymmentä käytössä harjoituskiekkona lähinnä. Se on toiminut itselle hyvää. Tämä on vähän Dessun tyyppinen kiekko, mutta tämä alivakkaampi, selkeästi alivakkaampi. Ja miten sen sitten tunnistaa sen vanhan Kalevan miekan, niin siinä on tämä miekan kahva on tässä vanhassa selvästi lyhyempi ja siinä uudessa mallissa se on pitempi se kahva, eli siinä on erilainen stämppi. On päivittynyt. Ja sitten nämä Kalevan miekat, nämä vanhat monestikin flätimpiä kuin ne uudet. Ja tämäkin näkyy, että tämä on tämmöinen Maukhan flätti. Ja se tekee sitä, että siinä ei ole niin paljon liitoa, mutta ei myöskään vakautta sitten. Eli siinä missä hyvä kiekko. Sitten on taas Innovan kirjekuori, tai Innova Store, eli Discman ja kuittia, Huklabia. Tarraa ja petsiä. Olisikohan siellä edellisessäkin ollut tarra. Pitäisikö se vielä tarkistaa? Tarra ja hukka. Ei ollut tarraa, mutta tässä oli tarra. Pinkki huklapi. Melko flätti. Tämä kiekkohan on 173-175 grammanen Leopardi 3. Ja tämä on tämmöistä staarimuovia. Ihan niin kuin karamellin näköinen ja värinen. Staarimuovisena en ole Leopardi 3 heitellyt. Niitä mulla muistaakseni on toinenkin huki kiekko, mutta sitä en ole koskaan vielä heittänyt. Olen heittänyt sitä Champion muovilla ja sitten tämmöisellä Glow Champion muovilla. Mutta tämmöistä voisi päästä sitten testaamaan. Ja vieläkin mun Novastoreista, eli Discmanilta. Tullut tavaraa, petsiä,
harra ja hukka. On flättikiekko. Tämmönen oranssivärinen. Ja tämähän on Thunderbird Champion Bovilla täyspainoinen 173-175 grammaa. Joo, tämä on ehkä pikkusen, ei ole ehkä ihan se väri, mitä itse tykkää, että vähän semmoinen tumman värinen. Mutta tota, Thunderbirdia olen itse heittänyt, en ole heittänyt Champion Movilla jälleen kerran ollenkaan, vaan tuolla Star Movilla. Ja ne Thunderbirdit, mitä mulla on ollut, niin ne on ollut sitten näitä Calling Thunderbirdia, eli tämmöisiä signaturekiekkoja, Jeremy Callingin signaturekiekkoja. Ja ne on, niistä olen tosi paljon tykännyt. Ja nyt, nehän ei tietenkään talvella, että niistä ledi näy läpi, mutta tämmöisestä huklapista näkyisi. Tämä on varmaan Forella aika maukas kiekko. On domekampi kuin mitä olisin ajatellut ja toivonut. Ja vakautta varmasti riittää tässä. Mutta ja nähtäväksi jää. Tosin on pari laatikkoa jäljellä. Toinen on Power Gripiltä ja toinen on Innovastoreista. Otan tämän Power Grip ensin. Tässä on mennyt jo sen verran aikaa, että no on ollut tossa jo hetki, ettei enää itsekään muista mitä täällä on. Täällä on kaksi lähtöä. No niin. Täältä löytyy Discmania Nuutukainen PD Lone Howl 2 Coltemont Covering Signature kiekko, tämmöstä Special Blend S-Line muovia. Mitä ikinä se tarkoittaakaan tuossa Special Blend, mutta se tarkoittaa sitä, että se ei ole ainakaan Claw-kiekko, vaan se on jotain muuta. Ja näitähän on tänä näköjään kaksi kappaletta. Ja täyspainoisia 173-175 grammaa. Ja pienellä sävyerolla, kummakin on tämmöinen keltainen. Toisessa on vähän kirkkaampi ja toisessa vähän tämmöinen mattakeltaisempi. Tuota, pääsin itse käymään PG:llä silloin, kun mä tulin ja sain siitä valkattua. Semmoisen värikko halusin, siellä olisi ollut sinistä ja vihreätä aika paljon kanssa tarjolla ja sitten tämmöisiä keltaisia. Ja mulle tarttu nämä kyseiset keltaiset sieltä. Siellä ei jonoa ollut silloin. Siinä oli muutama pari ostajaa taisi kerätä ennen minua ostamaan silloin. Siellähän alkoi myynti Kivijalkaliikkeessä siinä kyseisenä päivänä kello 10 ja sitten samana päivänä kyllä tuli verkkoon ne myyntiin. Sitä verkkomyyntiaikaahan ei julkaistu etukäteen. Joo, sitten tuossa Innovastoren paketti. No, tätähän mä olenkin ottanut pitkään. Nyt se on täällä ja avattuna ja petsiä on taas. Lapsille vähän saa vielä taas sitten petsiä, ellei sitten itse syö makean himossa. Elikkä Nikke Taktikki. Elikkä Niklas Anttinan 2020 Suomen mestaruuden kunniaksi tehty tämmönen Limited Edition taktikki. Ja tämä oli sitä Lux-muovia, oliko peräti semmoista Gummy Lux-muovia. Ja tässä on sattuu itsellä käymään tuuret, on tämmönen keekonvärinen stämppi suurin piirtein, eli tuommoinen samaan sävyyn tuommoinen punainen stämppi, vähän tuommoista glitteriä. Itse en noista glittereistä niin hirveästi perusta, mutta nätti väriyhdistelmä. Ja näitä on tässä kaksi kappaletta, ihan samanlaisia kiekkoja. 176 grammaisia kummatkin. Toinen on 173 grammaa ja toinen on 176 grammaa. Eli on hieman erilaisia kiekkoja ja näitä oli, ostorajoitus oli kaksi kappaletta ja itsellä kävi tosiaan mäihä, että sain sitten sen kaksi kappaletta tilattua sieltä. Äkkiäpä ne meni. No, mitä näistä? Heittohan näistä lähtee suoraan heti osaa ainakin Kalevan Mikkaa ja luultavasti originia. Minun pitää katsoa, minkä värinen se toinen origini on. Tämä valkoinen ei ole talvella paras mahdollinen väri. Seppo Paju menee tuonne keräilypuolelle. Taktikeista toinen ainakin keräilypuolelle. Tämä toista olen kyseillyt, että tämän voisin vaihtaa vaikka semmoisen mustaan Special Edition Niklas Anttila 2020 taktikki, eli samalla niin kuin tämä, mutta musta väri, joka tuli aikaisemmin, ja joita oli 200 kappaletta myynnissä, näitä oli muistaakseni 600, eli se oli paljon pienempi erä, ja se musta kiekko on sikäli myös vähän sitten arvokkaampi. Mutta että jos saisi vaihdettua tämän jotakin muuta välissä, niin semmoinen kauppa kävisi itsellyt mukavasti. PD:tä en ole paljon heittänyt, se on ollut itselle semmoinen vähän niin kuin ylivakkaa väylis.
ja liian vakkaa, mutta mä olen nyt treenannut tuota forea jonkun verran ja tämä PD voisi olla siihen just maukas kiekko. Ja tämä näyttää olevan kyllä PD-ksikin tämmönen vakaa, ylivakaa kapistus, että varmasti toimii hyvin foreilla. Kaksi kappaletta, en tiedä onko toinen sitten, menisikö vaihtoon. Yksi riittää, jos jää keräilyyn. Tästä en oikein vielä tiedä, mitä tälle tekisi. Ja Leopardi menee keräilyyn tai heittoon. Mutta tämä, Thunderbirdihän voisi olla hyvä, vaikka oli puhetta, että olisi ennen joulua tai joulun hujakoilla olisi arvontaa täällä kanavalla. Ja mulla on vähän funtsinut, että voisi tämmöisen yhden boksin täyttää kiekoilla. Käytetyillä ja ehkä jotakin uuttakin sinne sekaan ja arvaa sen sitten tuossa joulun korvalla. Kuitenkin tämän vuoden aikana. Siitä voisi tehdä sitten oman tuommoisen videon, jossa katsotaan, että mitä kiekkoja sinne tulee. Ja sitten tarkempaa tietoa, että koska se arvonta ja miten siihen voi osallistua. Mutta sinnehän voisi laittaa myös tämmöisenkin sitten ehkä matkaan. Mutta katsotaanpa sitten sen kiekotenne sisältö, että mitäs tähän lootaan laitetaan, niin sitten siinä erillisellä videolla. Ja sitten mulla on tuolla TikTokissakin kanava auennut tänä syksynä. Ja siellä on, taitaa olla kohta joku 700-800 seuraajaa, että pitäisikö siellä sitten arvoa toinen. Vai tehtäisikö niin? Tehdäänpä niin, että nyt oli YouTube-seuraaja oli joku 1600 vähän reilu, kuitenkin alle 1700. Että jos tänä vuonna, sanotaan, että jos joulun mennessä menee 2 000 rikki, niin arvothan 2 näitä lootia täällä YouTubessa. Joka tapauksessa yksi loota ja kiekkoja sinne. Ja jos joulun mennessä 2 000 rikki, niin sitten 2 lootaa lähtisi arvontaa. Mutta semmoinen oli tämä unboxing video. Ja ei mulla oikeastaan muuta. HCDGllä on tulossa muistaakseni perjantaina tai saattaa olla torstainakin YouTube-kanavalle suora lähetys, jossa on arvontaa. Siellä arvothan muistaakseni Cloudbreaker 2. Käy tilaamassa tuosta HCDGn kanava. Heillä on tavoite saada sinne 1000 seuraajaa, joten HCDGkin pystyy sitten lähettämään täältä Oulusta ja muualtakin, missä liikkuvat, niin sitten suoria lähetyksiäkin ensi kesänäkin. Ja itsekin olen HCDGn jäsen ja myös tilannut HCDGn kanavan ja saattaapa siellä minunkin nähdä sitten HCDGn lähetyksessä joku kerta. Mutta ei muuta kuin hyviä heittoja ja hyvät jouluodotukset. Se on moro!